Moi! Mä oon Iida ja mä olin kesällä 2024 Torquayssa Englannissa. Ja mä olin siellä kielikurssilla EF:n kautta. Ja mun kurssi kesti 2 viikkoa ja siihen me oltiin kai 3 päivää Lontoossa. 3 vikaa päivää oltiin Lontoossa. Ja siis jos täällä on Lontoo, niin täällä on Torquay. Se oli niinku pitkä matka, 6 tuntia kesti. Mutta siis, niin. Ja mä haluan nyt myös sanoa sen, että mä istun mun sängyllä, joten tää saattaa heilua tämä kamera. Ja sitten myös, että mä söin mun rahat. Legit söin mun rahat. Älkää ottako musta mallia, mulla on sellaisia 2 euron kuluja ollut ihan tosi paljon. Ne on aina ollut ruokaa, mutta hei, pitää kokea kulttuuria. Joten mä koin kulttuuria ruoan kautta. Mutta joo, eiköhän aleta esittelemään. Mä voisin ekana aloittaa vaikka tästä Eminemin levystä. Tää on Eminem Curtain Call. Lausutaanko se tolleen? Joo, The Hits. Täällä on kaikki semmoset vähän tunnetummat biisit on täällä. Joo. Tää maksaa jonkun 6 puntaa. Ja mä ajattelen, että esim. Eminemin levyt olisi paljon kalliimpia, mutta ei ne ollut. Siellä oli sellainen ihana levykauppa, se oli ihan täynnä levyjä. En mä oikeesti tiedä, onko tää kallis, mutta mä en oo mikään levytietäjä, anteeksi, jos en ole väärässä. Joo, sitten voitais vaikka magneetteihin mennä. Niin, ne on mulla tässä näin kaikki tavarat vaan sekaisin. Ekana on tällainen Kent's Cavern. Tää oli siis Torquaysta sellaisesta luolastosta. Se oli yksi meidän aktiviteetti siellä. Me käytiin siellä kattoo, niin tämmönen. Sitten on Torquaysta tämmönen, siis siellä on sellainen rantaviiva, joka oli ihan täynnä näitä mökkejä. Mutta siis, joo. Tämmönen. Aika söpö. Mitä mun äänelle tapahtuu? Sitten Lontoosta. Siis mä en tiedä miksi mulla oli niin kiirettä magneetin ostamisessa. Mä en edes oikein tykkää tästä. Tai silleen. Esim. Mun kaverit ne osti muista paikoista ja niillä oli mun mielestä vähän hienompia kuin tää. Kyllä mä tästä tykkään, mutta niinku mua vähän ärsyttää, että mä ostin tää heti silloin ekana päivänä ekosta kaupasta, kun me oltiin Lontoossa. Mutta ei se mitään. No sitten mulla on Lontoosta tällainen London, England ja I Love London. Tämmöisiä kumirannekkeita. Mä jostain innostuin näitä ostaa ihan hirveästi. Sitten mulla on EF:n merchia. Tämmöset kumirannekkeet, mutta nää ei kyllä maksanut. Me saatiin nää sellaisia passport points, eli jota sai just, jos sä voitit vaikka jonkun kahuutin tai keilauksen tai jotain, niin sä sait passport points, niin nää on sieltä. Tai niillä ostettu. Sitten mä myös sain sellaisen pinkin EF-popsoketin. Siis se on tällainen pinkki, mutta se on mun puhelimessa kiinni. Mä en nyt näytä sitä teille, mutta tämmönen pinkki ja sit siinä on toi EF-logo, tämmönen pyöreä normaali. Joo. Sitten voitais mennä kosmetiikkaan, mitä mä ostin. Mulla oli ostoslistalla concealer ja sen mä ostin. Tää on ihan sika hyvä. Mä oon onnellinen, että mä ostin tää. Rimmel London Multitasker Concealer. Tää on tosi hyvä. Niin, ja vielä sävyssä 045 Classic Ivory. Joo. Sitten mä ostin tän heti ekan päivän, kun mä näin tän. Eli Elfin Power Grip Primer. Tää oli jonkun 11 puntaa. Eli ei kovin paha. Mut mua vähän häiritsee, että mä en ostanut sitä pinkkiä. Se olisi ehkä ollut vähän parempi. Mutta tää oli vika siinä hyllyssä, niin ehkä sen takia mä otin tän. Joo. Sitten tää oli vähän semmonen impulsiivinen osto. Mä en oikein miettinyt, mä nyt selitän teille, backup story. Mä kävelin kadulla Exeterissa, siellä me oltiin päiväretkellä shoppelemassa. Me kävellään siellä tälleen kaupungilla. Sitten mä katson ikkunasta, Charlotte Tilbury. Me mennään sinne. Mä näen tän. Mä kysyn, where can I get this? Se myyjä, se avaa laatikon. Tulee silleen, come with me. Me ollaan kassalla. Mä kysyn paljonko se maksaa vasta siinä. 32 €. Mutta mä oon käyttänyt tätä ihan tosi säästeliäästi. Tää on ollut mulla nyt 4-3 kuukautta.
joten niin. Mä käytän tota ihan tosi säästeliäästi, vaan ihan pakollisesta tarpeessa. Mä en tiedä, miksi mä en käytä sitä, kun mä oon kuitenkin maksanut siitä. Mun kosmetiikasta puuttuu vielä yksi juttu. Tää Bioman rasva. Siis mun kaverilla on ollut tota. Sitten mä oon ollut silleen, että tää on aika hyvä, koska mulla tosi monet rasvat silleen kirvelee mun naamassa. Niin mä oon tarvinnut joku sellaisen hyvän, ja siis tää ei kirvele yhtään. Niin tää on tosi, ja tää on ihan tosi kosteuttava. Mulla on niin kuiva naama aina, ja varsinkin siellä Englannissa mun naama vaan kuivu. Mä pesin mun naaman, mulla oli tässä sellaista, se pesuaine vaan jäi kiinni niinku mun silmien alle. Mutta joo, tällainen Bioman rasva. Tää oli 14 puntaa, mun mielestä tää on Sephora, niinku 14 €. Että ehkä vähän kalliimpi, mutta nyt tuli vastaan, niin mä ostin, koska jos mä tilaan jostain Ruotsissa, niin tulee tullit. No ei varmaan Ruotsista tuu, mutta niin. Sitten mennään vaatteisiin. Ei, mennään koruihin eka. Näette kohta vaatteet. Ekana mulla on tämmönen sininen nilkkakoru. Mun mielestä näissä oli joku, että joku yksi kappale maksaa 3 €, mutta sitten 2 kappaletta onkin 4 €. Joku semmonen. Mä otin 2 kappaletta. Sitten toinen oli sellainen valkoinen, jossa oli sellainen kultainen simpukka tossa. Mutta se meni rikki valitettavasti. Mä en tiedä miten, mutta nää jotenkin aukes. Niistä se meni rikki. Mutta joo. Sitten voidaan ottaa tää. Tää oli semmosesta korukaupassa. Se oli vähän sellainen Sinsei Ur and Pen tyyppinen. Siis tää on tämmönen 4-apila. Siinä on timantteja. Se nyt pyörii ihan hirveästi. Mutta sitten tän saa myös auki, jolloin siinä on 4 sydäntä. Oi, ihana tää kuvakulma, hei. Mutta joo, tääkään ei ollut kovin kallista. Mä en muista näiden mitään tarkkoja hintoja. Mutta toi oli varmaan olisiko ollut 12 € toi. Ja se on niinku 2 in 1 koru. Sitten tämä ostin kans tuolta, mistä mä ostin nilkkakorut. Siinä lukee, siellä ei Iidaa ollut tietenkään missään, koska se nyt ei ole silleen englantilainen, mutta mun toinen nimi löytyy, eli Evelyn. Näkisiköhän se tolleen? Joo, varmaan. Mutta tää on vähän rihkamaa, niin tää on silleen jo alkanut muuttaa väriä. Niin mä en oo silleen uskaltanut ihan hirveästi tuota käyttää. Mutta, no siinä se on. Sitten mennään vaatteet. Ei, yksi koru. Tässä. Me vaellettiin koko Oxford Streetin läpi tätä varten. Siinä on moottoripyörä. Mä laitan tohon. Mä laitan kuvan siitä. Koska se ei nyt selkeästikään halua näkyä. Ja sitten, mulla on vielä nilkassa nilkkakoru. Tällainen. Tää on yhdestä vesipuistosta, missä me käytiin. Niin sekin on vähän muuttanut väriä, koska tää on ollut mulla, mä otin tän nyt ekaa kertaa pois kesän jälkeen mun jalasta. Niin se on alkanut vähän tolleen vaihtaa väriä. Mutta tää oli sellaista vesipuistosta, missä me käytiin. Niin tää on aika söpö. Mä ostin sieltä mun pikkuveljelle kanssa sellaisen, siis semmosen, en mä tiedä mikä se oli, joku merirosuhomma, mutta mä en tiedä missä se on, enkä mä nyt jaksa lähteä tonne sinne huoneeseen kaivamaan, niin mä en nyt sinne lähde. Noin. Sitten mennään vaatteisiin. Eli ekana, tää on Primarkista ostettu perusvalkoinen paita. Ja sitten me käytettiin tätä Holyfestissä. Se oli siis sellainen, että me heiteltiin sellaista pulveria toisiimme päin. Silleen vähän niinku värikulasotaan, mutta me vaan heiteltiin sellaista pulveria. Mutta siis tämä on XL tää paita. Mä käytän yleensä S-kokoisia vaatteita, okei. Mä oon ihan tosi pitkä, mulla on tosi pitkä selkä. Mutta niinku silti XL. Tää vaan niinku leveni, ei pidentynyt. Joka oli silleen vähän outoa. Mutta sitten seuraavana Lontoosta me ostettiin ostettiin tällaiset. Tai no ei kaikki ostanut just tällaista, mutta tosi moni osti just niinku Lontoon paidan. Mutta siis tällainen I Love London.
Tää on ihan supersöpö. Tää on jotenkin mun lempparipaita ehkä. Sitten, no tää nyt ei oo silleen ostos, mutta tää tuli niinku EF:n mukana. Tällainen paita, mihin kaikki kirjoitteli sit kaikkea. Me saatiin nää vikana päivänä. Missä kaikki kirjoitteli kaikki kivaa sinne. Mä näytän tuon vikan, koska tuli ehkä perusostos. Sitten on tämmönen teepaita, missä on kuva selässä. Mä rakastan kaikkia teepaitoja, missä on kuva selässä. Mut siis tää on tällainen joku. Mun mielestä on siitä samasta taideteoksesta. Anteeksi, mä en tiedä näiden nimiä. Vähän noloa. Mutta siis se, missä on se tämä sormihomma. Mun mielestä tää on ehkä siitä samasta. Mä en oo ihan varma, mutta tässä ei oo sitä sormihommaa kyllä. Kai. Ei mun mielestä. Joo, ei. Mutta tää näyttää, sama teema on kuitenkin. Sitten oli mun niinku ylivoimaisesti kallein ostos. Farkut. Nää on siis Urban Outfitterista. Mä etin näitä 3 eri Urbanista. Ekassa siellä ei ollut mulle sopivia kokoja. Tokassa mä en ehtinyt, siellä oli niin hirveä jono. Mä siis piilotin sinne yhdet, että sit mä oisin tullut vielä takaisin sinne. Mut sit meille valtasi, että joo, että me ei enää mennä takaisin sinne. Sit mä olin vaan, aha. Ja sit me mentiin Oxford Streetille, niin sieltä mä sit ostin noin. Mutta joo. Sitten on EF:n juomapullo. Tää on kans niillä Passport Pointsilla ostettava. Tämmönen. Tää on maailman paras juomapullo ikinä. Täällä pysyy siis jääpalatkin. Pysyy. Melkein. Kyllä ne vähän sulaa. Melkein. Joo. Sitten mun oikeesti ehkä lemppariostos näiden housujen jälkeen on tämä Build a Bear nalle. Tää siis tuoksuu ihan no ei ihan taivaalliselle. Semmonen niinku mansikka. Sellainen, jos te tiedätte miltä mansikka Wunderbaum tuoksuu, niin just sillä. Mulla on sellainen mun loksassa joskus, niin tää muistuttaa siitä. Ja siis täällä on tämmönen huppu. Ja siis mä halusin jonkun, niinku tällaisen englanti. Mut siis tää maksoi kai 35 puntaa. Ja siis mä en tajunnut, että mulla oli niinku, mä siis maksoin tän käteisellä. Niin se oli periaatteessa ilmanen. Koska, no, käteisellä maksaminen ilmasta. Sitten, kun mä maksoin sen vielä punnilla käteisinä, niin en mä voi niitä puntia täällä Suomessa käyttää. Ilmasta. Joo, mutta tässä on tällainen taka-ajatus tässä nallessa. Ei sille toisin siis vahingossa ottanut tän nalleen, kun tää oli vaan söpöä, mitä siinä hyllyssä oli. Ja siis, Harry Potter. Mä oon siis aina, no melkein aina, rakastanut Harry Potteria. Se on niinku... tuolla on laatikko täynnä Harry Potter-tavaraa ja kaikkea. Mulla on semmonen asu ja kaikkea. Niin toi on siitä. Mutta joo. Tässä oli kai kaikki. Ei mulla ainakaan tuu mieleen mitään tässä kun katselen huoneeseeni. Joo. Siinä taisi olla kaikki, mutta jos te lähdette kielikurssille tai ihan vaan niinku matkalle pidemmäksi aikaa, niin älkää syökö rahoja. Joo, tutustukaa kulttuuria tälleen, mutta toi rahojen syönti, niin ainakaan mulla ei ollut nälkä, jos jotain hyvää pitää löytää. Joo, mutta niin. Kiitos kun katsoit. Ja hei, tässä on mun alekoodi EF:n kielikursseilla. Sä saat tällä alekoodilla -100 € sun matkasta EF:n kanssa. Ihan mistä vaan matkasta. Joten käyttäkää sitä. Ja EF:lle on just nyt avautunut uusi kohde, EF Dubai. Tässä on siitä kuva. Se on tosi hieno paikka. Ja joo, ei mulla kai muuta, että jos EF-matkat kiinnostaa, menkää katsoa EF:n sivuilta. Sieltä sä voit tilata ilmaisen hintalaskelman ja esitteen. Ja jos sä tilaat esitteen, niin mainitse mun alekoodi siinä. Joo, no, ei mulla kai muuta, että kiitos kun katsoit ja moi moi!